Yo, Julio, what are you doing in there, man? Hold on, man. Oh, it's taking you so long. Oh, I need to get some privacy. Haluaisitko joskus kaiken viihteen vain ihan itsellesi? Nyt voit saada Elisa-viihteen myös puhelimeen ja tablettiin. Uutuusleffat, parhaat sarjat, lastenohjelmat, etätallennus. Kaikki yhden napin takana, aina mukana. Kokeile vaikka kuukausi kerrallaan. Tutustu Elisa-viihde-sovellukseen elisa.fi/viihde.